olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies! Kun katsotaan työllisyystilastoja, niin työttömien määrä on lisääntynyt 23 000:lla. Lomautettujen määrä on lisääntynyt. Työmarkkinat on teidän johdosta aivan sekaisin. Et haluaisin pysytellä tässä. Mutta sitten, ministeri Purra, täällä on nyt moneen kertaan kysytty teiltä tätä yksinkertaista kysymystä. Ja haluan muistuttaa sitä, että kaikista hyvätulosimmat, esimerkiksi te ministeriaitiossa, saatte yli 1 000 euron verokevennyksen vuodessa. Kun samaan aikaan te osoitatte miljardiluokan leikkaukset kaikista pienituloisimmille suomalaisille. Isoimmat heikennykset tulee pienituloisiin lapsiperheisiin ja lapsiperheköyhyys tulee kasvaa. Ja ihan oikeutetusti me kysymme täältä, ja nämä ihmiset, joista pienistä tuloista te leikkaatte, niin mitä te tarkoitatte tällä ivallisella saksivertailulla ja näillä kuvilla? Ja toivoisin, että vastaisitte nyt näille ihmisille, koska he ovat ihan oikeutetusti tyrmistyneitä tästä. Kiitoksia. Ministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, kuten jo vastasin edellisessä vastauksessa, niin yleisesti ottaen näen, että julkisen talouden tasapainottaminen ja menojen ja tulojen saaminen lähemmäksi tasapainoa on itsessään tavoiteltavaa myös normatiivisesti. Se on itsessään se, mitä valtiovarainministeriltä odotetaan, mitä odotetaan hallitukselta, jolla on kunnianhimoinen ohjelma. Tästä kertoo myös se, että me olemme tällä hetkellä tilanteessa, jossa me haemme lisää sopeutustoimia. Me olisimme voineet hylätä meidän hallitusohjelman tavoitteet alijäämästä ja velkatasosta. Me olisimme voineet olla välittämättä siitä, että uhkaamme joutua EU:n alijäämämenettelyyn. Me olisimme voineet viitata kintaalla vähän samaan tapaan kuin viime kaudella tehtiin. Rikkoa omat kehyksemme, alkaa hoitaa meidän keskinäisiä erimielisyyksiämme jakamalla rahaa, kuten teidän poliittiseen koodistoonne kuuluu. Mutta me emme tehneet niin, ja siksi me olemme siinä aika vaikeassa tilanteessa, jossa me joudumme etsimään lisää toimia. Ja uskokaa pois, se ei varmasti ole helppoa, se ei ole poliittisesti helppoa eikä taloudellisesti helppoa, mutta tämä hallitus on siihen sitoutunut. Niin, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, itse saan tällä hetkellä päivittäin viestejä hätääntyneiltä ihmisiltä, jotka nyt ovat saaneet tietää, miten nämä huhtikuun alussa voimaan astuvat sosiaaliturvaleikkaukset tulee heihin vaikuttamaan. Ja haluan lukea yhden näistä ääneen. Sain juuri Kelalta kirjeen, että asumistukeni lakkautetaan kokonaan, eli 2 viikon päästä tuloni tippuvat 300 euroa aivan puskista. Asun Helsingissä ja olen yksinhuoltaja, teen osa-aikatyötä, eli on töissä, koska erityislapseni on toisella luokalla ja myös opiskelen. Olen saanut asumistukea niin kauan kuin olen asunut Helsingissä, noin 10 vuoden ajan, työskentelen terveydenhoitajana ja palkka on niin pieni, ettei riitä asumiseen Helsingissä, vaikka tein täysiaikaista työtä aikaisemmin. Hyvä hallitus, nämä työssä käyvät pienituloiset suomalaiset on ne, joilta te tällä hetkellä leikkaatte. Samanaikaisesti, kun te alennatte omaa verotustanne, samanaikaisesti, kun te alennatte työnantajien maksuvastuita, jopa oluen verotusta. Jos kerran valtiontalouden tasapaino on niin tärkeä tavoite hallitukselle, miksi te vähennätte valtion verotuloja tällaisilla ratkaisuilla? Kiitoksia. Ministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, hallituksen toistaiseksi tekemät veropoliittiset ratkaisut ovat varsin tasapainossa, eli joitakin veroja kyllä korotetaan ja joitakin lasketaan. Mutta samaan aikaan on aivan totta, että kokonaisveroaste tällä hallituskaudella laskee pääasiassa hallituksesta riippumattomista syistä, eli esimerkiksi siksi, että fossiilisten polttoaineiden tästä saatavat verotuotot vähenevät. Mutta kuten on moneen kertaan julkisuudessakin jo kerrottu, niin tällä hetkellä, kun me haemme uusia toimia, meillä on myös ne veroratkaisut pöydällä. On aivan totta, että me olemme niin suuren urakan edessä, että siitä ei valitettavasti päästä eteenpäin pelkillä menoleikkauksilla. Mutta samaan aikaan tässä maassa kokonaisveroaste on edelleen hyvin korkea. Meillä on korkeat marginaaliveroasteet, meillä on voimakkaasti tuloja tasaava verotus, joten ei niitä verojakaan kyllä kovin helppo ole korottaa, varsinkaan sinne työntekemiseen ja yrittämiseen, jota me päinvastoin haluamme lisää.